Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta. Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain naimista saa. Ei tässä tuu mitään. Ei tässä tuu jumala poikasi eikä mun ihan. En mä tiedä mitä mä sanon. En mä pysty enää sanoa mitään. Ei niin. Tää on niin vaikeeta tää vitu. Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. Päivä, no mitä sinulle? Hittolainen, kun minun pesukoneen mä rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kalsaset menossa. Oho, siinä taas kyllä minun viimeisetkin. Makuina suu. Terve. Joo.
Joo. Ja se teki sitten niin paljon kuin kiitos käynnistä. Joo, siitä vaan peruuttele sitten auton tonne hallin puolelle ja... Kuinka tykkääkään tästä, kuinka tykkääkään kaikesta, kuinka paljon, sitä en tiedä, mutta meille raha onnen saattaa. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Jouko, hän on kotoisin Lappeenveeltä. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Lyönti ja toinen. Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ei saatana. Seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Veikko. Hän ei ole kertonut asuinpaikkaansa. Runon nimi. Pieni käsi. Pienen käden kosketus. Suuren käden toinen. Istutko syliini? Istutko sinäkin syliini? Kumpi teistä enemmän tahtoo? Voitteko minulle arvon antaa rakkauden arvon? Voitteko sen minulle?
kaivo olisi ihan täyttä aaseita, oli sekin. Toi mun ferkku lainaa, mut hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Osi tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla muuten ajaa. Se tulee kanssa EPL-lehtiä. Se tuli tikku lehtiä, on nähtäkö niitä mennä ne talot ja kaikki. Vaikei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jäädään. Aikola palaa muuta. Älä! Aikaa, kotiin sinne. Ava, mene. Toimaa! Tääkö talliekin? Kylmä puhasi. Ja vittu sen jälkeen niinku... Sikkadabadi. Tiedätkö mikä luku on tärkeä elämä? Päivä. Se olisi linnareissu edes. Siellä vaan pelaavat videopelejä kaiket päivät.
On se saamatonta, että nykyajan nuorisokko istuu vaan sisällä.